3 pistettä yhteensä. 77. Ja sillä mennään. Riku Autori menee toiseksi. Sitten Jere Väliniemi. Ja hieno linja ensimmäinen 2 klippiä. Sitten vaihdetaan sisäklippi 3. Sehän menee tosi nätisti pyörä läpi. Ja sitten 4 tänne ulkotuotantoauton suuntaan. Vähän etuajassa ulos sieltä. Sitten sisäklippi 5. 6 siitä tuomarikorin alta. Suoritus loppuu. Oli hyvän näköinen. Oli. Nyt ei hirveästi jäänyt niin kuin ajolinjasta ainakaan omasta näkemyksestä täältä. Et Joo, ja mä sanoin, vähän ajoissa tuli siitä 4 ulos. Mutta niin, siinä mun mielestä suurimmat ongelmat. Ja tyylituomari antaa nopeasti 17 pistettä, kulmatuomari 16. Nyt vaan se ajolinja hyväksi, ja ajolinja on hyvä, päivä parhaat 52 pistettä, ajolinjasta 85 pistettä, ja Jere Väliniemi lajittelun kärkeen tässä vaiheessa. Hän oli ensimmäisellä kierroksella ajoi 52 pistettä ajolinjasta, Mikko Viitala ajoi tasa 50, mutta siinä vaiheessa ruvettiin koputtelemaan sitten. 4 viimeistä kuljettajaa ajoi 50 tai yli ajolinjasta. Katsotaan miten Väliniemellä nyt sitten toiseen vetoon tullaan. Hyvän näköisesti tulee ekat 2 boksia ja leveä linja myös 2 jälkeen. Siitä vaihto sitten etuklippi 3 ja sitten 4 on leveä linja, mutta pikkasen tullaan etuajassa ulos siitä, pieni rokotus varmaan tulee. 5 tulee hienosti ja 6 kanssa ja hyvä vauhti. joo, tossa hiukan ajautus sisään tuossa 5 sisäklipillä. En tiedä rokotetaanko siitä sellainen pieni oikeneminen siihen. Tää on 3 tässä. Mut Väliniemi tekee kans todella tarkkaa työtä tuolla. Joo, kyllä nyt kun hidastus näkyy 4-5 välillä menee aika loivalla. Kyllä ja ajolinjasta rokotetaan 3-5, ei paranna tällä vedolla, mutta eka veto 8-5. Eka kierroksella tuli 85 pistettä ja se jäi paremmaksi tällä kertaa. Mitä siinä oikein tapahtui tässä tokalla vedolla? No tässä tokalla vedolla niin vähän uupu tuohon parihin mutkahan ja ei se siitä ihan pienellä kytkinpommilla lähtenyt sitten enää. No joo, se heti vaikuttaa sitten ajolinjaan äkkiä ja kulma meinaa ojeta. Mutta ei mitään, sulla on aika hyvät asetelmat nyt lähteä sitten kaavioon painamaan. Joo, kyllä on joo. Ei mitään, mä toivotan sulle onnea loppupäivään. No se on ihan looginen ja sitten siellä 4 se mennäs karkaa vähän pitkäksi, niin sieltä sitten linja 5 meni hankalaksi, kun joutui pikkasen korjaa siellä. Näin on autot ruudukossa. Lähettäjä saa lähetysluvan. Väliaho, Verronen ja matkaan. Hoi! Ja katso taas, hyvin tulee
Väliniemi ensimmäiseen mutkaan. Oho! Nyt käy jotain. Väliniemi menee suoraan kakkos-kolmos väliin. Ja toi on kyllä pro-tasolla nollaus. Sen jälkeen jälleen mennään, mutta mitäköhän siellä kävi? Oho, ja lopussa sit keilaa molemmat keilat kutosklipiltä. Miten sä Muumi näit? Tiedätkö sen yhden sanan? Tulikohan vaihdemissi, kun on tää, mikä laatikko se onkaan? Aivan niin. Niin. Ei sanota. Niin, aivan. Joku on joskus vissi kuitannutkin siitä, että mä oon joku sen kerran sanonut, että Riku Autori ajaa synkronoidulla vaihelaatikolla. Pitää paikkansa, mutta niin ajaa myös Jere Väliniemi. Valmistautuvien autojen takaa ohitse. Nyt perus puolikorkea kyykky ja siitä sitten tasatyönnöllä autot liikkeelle. Verronen edellä. Väliniemi seuraa ja aika rauhallisen oloskin Verronen menee, mutta kyllähän se linja sieltä sitten saadaan, mutta sanotaan näin, että on paljon raivokkaamminkin tultu entry. Ja nyt on leveä, todella leveä linja tänne nelosboksiin ja senkin jälkeen vielä tosi näyttävä leveä linja antaa tilaa vitonen sieltä läpi ja kutonen ja suoritus loppuu. Oli raikkaa leveä linja. Oli kyllä. Oli hienoa vetoa kyllä. Ja nyt on kyllä Jere Väliniemellä, mä sanoin, että on hankalat paikat. On. Näyttäisi vahvasti, että hän on lähdössä lauluun. Nyt Tolppanen menee kuskeja haastattelemaan, niin kyllä mä niinku annan semmoisen idean, että pitäisikö kysyä siitä, että tuliko vaihemissi Väliniemelle, mutta tapahtui kakkos-kolmosklipin välillä jotakin outoa. Oliko siellä pykälämissiä vai mitä siellä kävi? Joo, justihin 3-4 vaihtaisi, niin ei mennyt 4 päälle. Sitä on ollut nyt tuossa aamulla treeneissäkin sama ongelma, mutta en sitten tiedä mikä siinä on, että onko vaihtajassa vika vai en tiedä, onko laatikossa. Joo, no ei mitään. Katsotaan nyt sitten miten tässä käy, että kyllä se harmillisesti vähän oikeesi vaan siinä. Joo, kyllä se aika pahasti oikees. Yes. Ja tästä parista jatkoon numero 313 Erik Verronen.